kuulla. Solokitarassa, kivuttaa ja Jumalan arvosta Tom Karinen! Aina ja ikuisesti rummuissa Jerma! Jonka takia me kaikki olemme täällä tänään. MHD-yhtyeen perustaja, The Coverslaves-yhtyeen perustaja, Maidenfestin isäntä, Jokko Hänen! Noniin, näköjään kaikki laulajat on palannut tänne lavalle, joten hoidetaan tää homma maaliin. Nyt on niin sanotusti teidän vuoro. Näyttää, missä se kana pissii Seinäjoella on valmista, hä? No testataan! Valmi. Jumaliste, mä menin kyllä kovaa. Kiitoksia, Seinäjoki.